Hello and welcome! Ei puhuta englantia, en minä! Minä vaan kiusasin teitä! Siis tervetuloa taas uuden indie-pelin pelailuun, joka on... Mä en muista enää nimeä. Tää oli Escape from Lavender Town tai jotain. A game by Submaster 004. It will try to act on your real life. It will end when your life does. To play, you must make sure your sound is on. Otherwise, your game experience will not be the same. It is also best when played at night. Empela. So to avoid from waking anybody up, make sure that the volume of the music in the next room is rather low, but loud enough for you to hear the hidden frequencies. That's all. Press enter to start the game. Mä laitan nyt mun... Kuulokke tota superkovalla! Että mä varmasti kuulen kaikki kakaa, mikä tässä tulee. Elikkä no niin, me ollaan Lavender Townissa ja tässä on tää kuuluisa Lavender Townin musiikki taas kerran. Hei, missä on Nurse Joy? Mitäs sulle kuuluu? I have a terminal illness. Kiitos tiedosta, hyvä kuulias kansalainen. Mä en vois vedä tätä. Mä ikinä oon päässyt tänne! Jee, tämä on siistiä! Tää rikkoo kanonin heti! Pokemon kanonin! Okei! Hui saakeli, et säikä! House of the Name Raider! Vitsi, et säikä, kun yhtäkkiä rupesi joku koputus kuulma. En tiedä, kuulitteko työ sen, mutta... Ja kun rupesi eikä kuuntelemaan, onko se mun kuulokkeessa vai mitä ei, mutta vähän säikä ei. Mitäs sulle kuuluu? Hi, I am the Name Raider, but I'm not in the mood to rate names today. This town has been getting more and more dull. I'm thinking about moving out soon. Okei, okay, herran kuulo. Ja tsekin kyllä se tähän kaupunki, jolla on tylsä musiikki. There aren't only good persons in this world. Some will do anything for money. Se on kyllä ihan totta. Kylmiä ihmisiä on maailmassa. Mikäs sulla on tuntunut näkö hätä? Sometimes you hear voices at night. The dead come back to talk to us. Do you really think I believe those things? Okei. Okay. Pikkutyttö, mitä sulle kuuluu? My Pokemon died last year. I come to the tower every day to pray for him. Joo, siis Lavender Town ihan idea on se, että... Pokemonit tulee kuolemaan tänne. Ja sitten ne haudataan ihan oikeasti. Team Plasma wants to free all Pokemon. Team Galactic has been bombing lakes. Team Aqua and Magma resurrected the two Pokemon that hated each other. But we, Team Rocket, have killed an entire family of Pokemon and let the sole survivor wear his mother's skull and he will roam around her grave for eternity! Mikäla puhuppi, oo! Joo, siis he puhuvat tuosta Marowakista. Tai no siitä, just siitä Marowakin haamusta, joka on täällä. Se on tosi kriippava juttu siitä, kun lukee kriipipasta varsinkin laitetaan juttuja. Mitäs sulle kuuluu? If you stay too long, your brain will be damaged. Se on jo hoidettu. Ei mun aivot voi mennä enää enempää huonompaan suuntaan. Sorry, the game is not finished. You can quit it. Quit? What? Siis, you can quit what? You can quit wit. Where? I have a link between this world and the other. Okay. What? What is going on? Lavender Town, home of the spirits. Alright, interesting. Life is short. Se on totta. Liian lyhyt. Respect the souls of the departed. Mä voin lähteä pois. Voinko mä lähteä tänne suuntaan? Nope. What do I do? Mitä mä voin tehdä? Onko täällä jotain muuta tehtävissä vai onko tää tässä? Kun se laittaa, että peli ei oo finisattu vielä. Niin, tarkoittiko se just tuota, että tää peli ei oikeesti finisattu oikein? Elikkä onko tää niinku, onks tää on vaan loputtomassa Lavendertaan loopissa nyt, häh? Tää tuskin sanot mitään uutta.
Oliko se oikeesti vaan tässä? Sorry, the game is not finished. You can quit. Quit. Tuossa ei ole mitään järkeä tuossa, kun you can quit with. You can quit with. Mä voin lopettaa sen kanssa. Okei. Okay. I have no idea what I'm doing. Painiks mä jotain nappia vai mitä ihmettä? What the fuck? What the fuck? You die before me, you have to accept it. Mä en aksepta mitään, haista perse! Mä oon laatu rippuvan pöydän juttu, meitä vettua. Ja mä menen tonne sisään, mitä sussa lukee? I will avenge myself! Minä kanssa, joo, minäkin. Mulla tuli kylmiä vereitä. Mä avenkaan itteni, älä huoli siitä, Sakli. Mitä sä kyltti tiedät? You have met the terrible fate, haven't you? Tuo on otettu Majora's Maskista. Ja se tarkoittaa kuolemaa. Accept your sins, accept your punishment. Bring me! Kill me! Miten mä pääsin pöydällä kävelemään? Okay, whatever. No, it's after me! The image. Toi on mun käyttäjä tullut mun koneelle! It shouldn't have ended like this, we'll all go to hell! Finally you are here! This game is not meant for everyone. It was made for you, Daimashi! Did you know, after staring at a negative screen, the hidden lavender town frequencies are fatal for the human brain? Now you will die! Good job, you have gone through this experience and stayed alive. Enjoy this relaxing music to calm you down. You felt what it is like to gamble your life, and now nightmares will follow you in your real life. Oh, and you can press escape to quit for real now. Make sure you try my other games, and also thanks to RayGirl50 for her awesome drawing. Angry Marowak Ghost, okay. Okay! Se oli Escape from Lavender Town. Mielenkiintoista.